Olkaa hyvä. Kivi, paperi, sakset, olkaa hyvä. No niin, perkele saaras. Ei se ole se luottaa mun! Ai! Okei, nyt sä voit klasikoon. Onks toi nähnyt F-Fightia ennen? Kyllä. Hyvä. Sitten niin kun niissä sanottiin. Hyvä, mä oon hyvä ohjaaja. Äänenmurrausta. Et sä osaa tästä. Sitten Amerikan vuoro. Okei. Tässä on kamera. Kovaa pitää puhua. Kato. Mitä? Se oli jauujätä. Tai sit se oli ilman lihaksia. Summon. Italia. Kasse. Vastai. Oi pahis! Aina muistaa niinku... Jos noin. Okei, mä summonan kaikki hätäläisille. Mulla on avaimen peräkäyks. Hei, noniin. Mennään niinku näyvittiin kaikkia sun toimenpiteet mennä ja... Mä oon pappi. No niin. Se olisi hauskaa hakata Ville. 10, 9, 8, 7. Ei saa käyttää sommonen yli 50. Mutta se olisi epäreilua. Oletan. Onko se nyt niin? Olen niin pikkutarkka. Ollaanko me nyt naimisissa? Ei! Noniin, ilkee. As. Tiedätkö sä yhden asian? Mulla on oikeesti sun isä. Ei. Pettymys. On oikeesti sun isä. Sun esityksen sun olossamme. Meidän pitäis mun kovempaa toi kuvaa. Mä kuvaan kanssa. Niin ja toi myös. Suunnitella tän pesimmällä saamista takaisin jo oikeesti. Ultimate Beach Lab. Tai hävitä jollekin tuolla. Tällaisen helppo. Ei oo. Mä kuvitaan homoja. Toi puhuu. Menkää sinne myymäläpöydille, siellä on paljon jauhoja. Häh? Mitä vikaa hommissa? Ei mitään. Ei mitään. Ei Ei niissä on mitään vikaa. Samanlaista puhaisella. Ja molemmissa on jotain paskaa tekstiä sisällä. Miten me päätetään kumpi voittaa? Sillä se on hauska, että sukutaan niinku siistiä alueella. Se pitäisi alussa niinku, se on siellä sakset niinku tyylillä, et siinä on niinku... Käytä siitä sun lippu pois! Sitten niinku siinä se... Hyvä! Joo. Ja sit siinä on se, että kumminkin ihan hyvissä rajoissa niin mitä kumminkin siitä tulee muuten ihan hirveen pitkä. Joo. Tämähän on iso. Tää on tämmönen kokeilu. Joo. Okei, nyt kun tää on tämmönen eka kokeilufaitti, niin katsotaan kumpi voittaa, okei. Nyt kaikki tässä, paitsi pikkipaita mies, joka ottaa paitansa pois. Mitä heillä tässä on? Niin. Kumpi on teistä hauskempi? Eka tälle punapäälle. Akaita. Mikä sä oot? Akaita Mattioska. Ihana huppa. No niin, taputetaan sille. Ei saa taputtaa molemmille. Niinku sille kun viime vuonna tehtiin. No joo, ei huuta. Okei, no taputtaminen on kiva kun meidän äänet menee ruheen, mut me ei mene äänet. No niin, päivä. Punainen ei mene minnekään. Okei, nyt taputtakaa punan päälle, jos se oli hauskempi kuin toi ammu. Se Joppi saa kovemmat. Miten toi voittaa? Mun on pakko taputtaa tolle, se on mun pikkuserkku. Ei kun niinku se kummalle taputetaan enemmän, niin se voittaa. Niin sitä taputetaan tolle. Onks Saara siellä? Mä en oo hyvä kuuntelee.
Kuka kuuntelee? Mä toivon. Munapää voitti. Munapää voitti. Munapää voitti. Okei, munapää, akkakaito. Hyvä munapää! Hyvä akkakaito! Okei, sit kivi, paperi, sakset.